paikalla. Ja Niko tulee. Tässä kilpailussa edustaa Mäkelän Takomoa, mutta voi muuten edustaa Team Erosta, kun siellä on velipoika ja isä paikalla niin kannustamassa. Vaikka sen sitten ihan oikeesti onkin Lopevoimaa tuntitiimin nostaja, niin tämä Team Eronen on se ykkösjoukko. No tänään Mäkelän Takomoa. Huolellisesti kaikki merkki. Hylsyjä ei kannata tehdä. Tähän kilpailuun ei kannata tulla. Yrittäkää saada aina merkki mahdollisimman alas kaikki muutkin kilpailijat. Hyvä. Hyvä Niko, nyt oma rekkaa ainakin. Hyvä. Hyvä. Jo kuitenkin aika reippaasti rautaa tangossa ja miehellä ei ole hirveästi ikää just intin käynyt. Tulee loppuun asti! No niin, otetaan pois.